Morjesta morjesta ja oikein aurinkoiset perjantai-huomenet Lappeenrannasta. Tänään 8.5.26 starttaa Shooting Centerin tiluksilla Lappeenrannan erämarkkinat ja tähän videoon olen poiminut todella kovia tarjouksia, mitä oli torstaina näkyvillä. Ja totta kai samalla näytän kuinka kovaa työtä täällä on kymmenet ihmiset tehneet rakentaakseen teille parhaimmat erämarkkinat ikinä. Eli otahan hyvä asento ja hyppää kyytiin kurkistamaan kulissien taakse ja nähdään sentterillä. No niin, torstai se on. Kuulkaa Lappeenrannan erämarkkinoiden rakennuspäivä ja tänne on Känkäsen Mikko on Pongelta tullut kuule ensimmäisenä rakentamaan osastoa. Morjesta Mikko. Morjes. Miten meillä menee? Kyllähän meillä menee kivasti. Mukavaa, kun kesäkausi alkaa, pääsee tapahtumissa olemaan ja ihmisten kanssa turisemaan ja vielä esittelemään huipputavaroita. Niin mikäs tässä ollessa? Kyllähän tässä ihminen viihtyy. Sulla on tosiaan osastorakennus käynnissä tässä ja sä oot tuonut taas Lovan kenkiä, huippulaadukkaita ihan järjettömään alennukseen. Sulla oli jotain Sigin pulloja. Joo, kyllä meillä on Sigin mallipoisto ja taas kun mallisto menee uusiksi, niin myydään sitten vähän vanhan kauden mallipulloja. Niin täällä me nyt esimerkiksi otetaan tuosta ensimmäisenä niin Tom of Finlandin juhlavuoden juhlapullo, niin 15 € sitten. Niin ensimmäiselle onnekkaalle täältä lähtee matkaa. Tai sitten Paris Saint-Germainin Fudis-tyypille niin lisenssipullo sama 15 € matkaa. Tai sitten kesänretkille, syksyn retkille, niin termosta sitten, niin tuun hakemaan vaikka 20, niin ne on silleen hinnat suht kohillaan. Onpo halapa. Ja näissä oli joku erikoisuus, siis nämäkö ei mene millään rikki, siis mikä Glorify ja mitä sä sanoit? Joo, kyllähän kaiken rikki saa kun vähän sahaa näyttää, mutta tää on tämmönen iskun. Ja sieltä tulee Lovaa kenkiä. Tuo vai, mitä Isku ja vähän kovempaa elämään kestävä aurinkolasi, niin näille voi oikeastaan tehdä mitä vaan. Niin me miehet varsinkin ollaan vähän sellaisia, että aika moni on esimerkiksi autoon istuessa istunut aurinkolasien päälle ja ne on sitten entiset. Niin Glorified kun on päässä, niin sitten pysyy lasi tehty. No niin, ei muuta kuin jatkahan ja työilo. Kiitos paljon. Otapa lisää kenkä. Matti, oletko se täyttämässä Lafayette-hyllyä? Joo, kyllä näitä tähän on varattu. Ja tässä on Miniä nyt ja C40 on vasta tuossa tulollaan hyllyyn. Niin löytyy Lafayettelta molempaa tutkaa ja pannaan kaupantekijässä vielä Pro-lisenssi niin vuoden ajaksi. Ja on tässä sitten myös Lafayetten lamppua ja VH-puhelinta, että koko jahtivarustuskoiramiehelle tai passimiehelle. Kaikki löytyy. Tervetuloa. Royal Hara, hello! Mitä te tuotte nyt Lappeenrannan erämarkkinoille? No, meillä on täällä Woody Evelin puukot ja vähän muiltakin valmistajilta tuolta Lapista puukkoja. Sitten on Pohjois-Karjalasta solasaippua, muun muassa karhutervasaippua, karhurasvasta keitettyä saippua, lastoja, leikkuulautoja, tämmöistä. Eli kaikkea hyödyllistä ja itse asiassa äitienpäiväksi sopivia lahjoja muuten. Erittäin hyvää. Lempilemmen saippua, pihkavoidetta, karhusalvaa, flunssasalvaa, tällaisia. Loistava, ei muuta kuin työn iloa vielä kasauksessa. Kiitoksia. Ja katoohan, tänne on konekarhu Jokkekin tullut paikalle, morjesta. Hei, miten sillä nyt perjantaina ja lauantaina, niin jos joku haluaa tulla haukuttamaan karhua, niin miten se nyt tapahtuu? Ei muuta kuin tänne ilmoittautuu ja on tässä hirvikin mukana, jos haluaa hirviä kokeilla. Varsinkin nuoret koirat. Ja se on niin, että ne on koneistettu, niissä on aidot äänet ja laitat vähän tänne oikea hajua kentälle. Ja... Joo, on karhun verta ja muuta. Tulee haju kyllä kohille. Ja sitten katsotaan, että reagoiko koira vai eikö reagoi. Vai. No niin, ei muuta kuin sullekin vaan kasaus iloa tälle iltaan. No mitäpä Arto ja Leena, hello! Oletteko te eka kertaa nyt tullut sit Lappeenrannan erämarkkinoille? Juu, erämarkkinoilla. Olemme Lappeenrannassa kerran elässään käyty. Mistäs kaukaa nyt tulitte tänne? Lahdesta. No niin. Ja koko kesä menette ympäri ämpäri sinne sun tänne. Juu, tässä nyt taas sitten lähdetään Vaala ja Suomussalami ja Posio ja kaikkia muita pikku semmoisia Lapialueita. Mites nyt tämä viikonloppu, niin mikä teillä on semmosia kovia tarjouksia, mitä ehdottomasti kannattaa tulla hakemaan? Pietarin kalaverkot ja Sanellin veitset on riistalla ja kalalle ja lihalle ja
jopa niille vaarallisille vihanneksille. Ja hyvillä tarjouksilla tietenkin. Joo, ja villaa löytyy. Pernavillaa, 100% kotimaista villaa löytyy. Loista. Ei muuta kuin tsemppiä tähän kasaamiseen. Kiitos. Kello on 4:30. Miten meillä mennään? No kiirettä pitää, mutta eiköhän tää valmiiksi huomiseen aamuun tule. Mitä Pulsaarikin on päässyt paikalle? Mistä kaukaa te olette tullut? Tampereen suunnalta. Valmista on. Teillä on osasto valmiina. Mennäänkö katsomaan? Täältä löytyy pulsarit ja sotkamit tulee siihen esille. Uutuustähtäimet tulee tuohon esille. Ja ne on vielä paketit, mutta aamulla laitetaan kaikki. Ja minkälaisia tarjouksia oli tulossa? Lämpökamerasta löytyy täältä. Vilautellaanpa ennakkoon. Hyvä alle Oi, oi. tonne hinta nyt. Tuossa on erikoistarjous. Siinä on erittäin hyvä laite ja yllättäen halvalla. Paljonko sulla on matkasanit? Tää on ihan hyvin matkassa. No niin. No mitäs Alex, onko ensimmäinen kerta, kun oot Lappeenrannan erämarkkinoilla? Joo, taitaa olla kuule kolmas. Okei, milläs mielellä oot tänne tullut nyt? Vaan tänne on lähtössä. Näkee tuttuja ja kuulee hyviä juttuja. Ehkä hyvä turilla saadaan joku kauppakin aikaiseksi. Juurikin näin. Mitä mie kuulin teiltä, että te olette lähdössä villisikajahtiin vielä tänä iltana? Tänään mennään uudestaan. Me oltiin eilen illalla jo. Eikö löytynyt? Ei löyty. Selvä. Käytiin niin sanotusti istuu tyhjästä tunnit pois, niin jos tänään olisi sitten vähän parempi tulla. Tuleeko meille huomenna ruokaa sitten? Joo. Aamulla on tuoretta tarjolta. Näin on. Ei muuta kuin ottakahan sitten rennosti loppuilta ja huomenna sitten mennään täysillä eteenpäin. Huomenna nähdään, tulkaa kaikki paikan päälle. Ja tännehän on tullut jo HV-Hantiltakin Joni, morjesta. Eli teillä rakentuu osasto nyt, että ainakin toinen tänne sisälle telttaa ja Joo, tulee hyvä osasto. Tähän tulee vaatteita, sitten tulee aseita, optiikkaa, äänenvaimennit, ties mitä. Mistäs kaukaa sie tulet näillä markkinoilla? Helsingistä tuli minä ja kaveri tulee Kokkolasta sitten. Pikkasen on välimatkaa ja ajeltu kuitenkin. On kyllä tässä. Ajoissa tultiin, niin on hyvä olla ajoissa valmis. Ja tänään on ajoissa valmista. Kyllä, juuri näin. Ei muuta kuin työn iloa. Kiitos. Morjesta, morjesta Tomas, hei! Markkinarakennuspäivä, sä oot tullut tänne taas edustamaan, niin mitä sä oot tuonut? Mulla on taas Spypointit ja Blackfire. Sitten mulla on pari hyvät Upsi Daisy, ei voi haittaa mitään. niin, asepussit. Mun näytökappaleet tosi hyvällä hinnalla. Tulkapa katsomaan. Niin, ja eikö ollut niin, että kovia tarjouksia tietenkin löytyy? Tietysti. Ja on flexemmät ja kaikki muu tosi hyvällä hinnalla. Tulkapa katsomaan. Ja totta kai myös Leika on mukana, morjesta Jesse.
Hei, läksit taas Lappeenrannassa käymään? Kyllä, jälleen kerran täällä ollaan ja Leikaa löytyy ja Vanguardia, Tendyä, kaikkea mahdollista löytyy ja huomenna on ihan viimeisen päälle mintissä. Ja ootte tietenkin kovia markkinatarjouksia tuonne. Aina. Ja jos ei oo, niin tehdään. Et eiköhän kaupoille päästä. Selvä, ei muuta kuin työn iloa. No niin, kiitoksia. Erämarkkinoilla totta kai mukana myös Natlinkki. Morjesta, Ville. Moi. Hei, mitäs te olette tuonut tänne Centerille esittelyyn? Tässä just saatiin melkein standi jo valmiiksi ja totta kai meillä on nämä meidän kaikki tutkat täällä. Eli Luna, Artemis ja Barkki ja tietenkin Burreli, tutut ja luotettavat riistakamerat. Molemmista löytyy erämarkkina erikoistarjoukset. Eli ei muuta kuin paikan päälle tutustumaan ja tietenkin uuteen Trackerin seuraavaan softaversioon eli Vihantin X-Trackeriin. Niin se olet kertomassa, jos ihmisiä askarruttaa, että miten se tulee toimimaan, niin se opasta te kerrot. Joo, totta kai. Ja ei tarvitse sitä murehtia, eli se on nyt vaan sitten Trackerin seuraava päivitysversio, eli sama moottori taustalla ja uudet ominaisuudet ja totta kai vanhat tutut ominaisuudet sitten myöskin siellä. Loistavaa. Ei muuta kuin tsemppiä tähän loppurakentamiseen. Kiitos. Ja HV Huntilta morjesta. Mitäs kuule Esko totta tänne Lappeenrantaan tuon? Meillä on kuule löytyy vaatetta. Vaatetta muun muassa naisille löytyy erittäin hyvä valikoima täältä Deer Hunteria. Monenlaista löytyy housuja, takkia, teepaitaa, metsäpukua. Oikein stretchihousua, hyvää. Kalvotonta pukua löytyy. Löytyy myöskin kalvolliset. Ja näyttää olevan aika kovia markkinahintoja teillä Kyllä. nyt. Kyllä. 20 pinnaa korotettu. Kevyt tuntumaa. Äitienpäivän lahjaksi olisi muuten aivan älyttömän hyvä idea. Kyllä. Ja tämäkin vain 70. Selvä. No mitäs sitten kun mennään tuolle metästyspuolelle, niin mitäs te olette sinne tuoneet? Siellä löytyy kiikaria, löytyy katselukiikaria, tähtäinkiikaria, löytyy reppua, äitienpäivän juttuja, löytyy Aterin settiä, puukkoja, lippistä. Sitten on GPOn tähtäinkiikaria, katselukiikaria. Ja Jonin kanssa täällä sitten molemmat päivät olette esittelemässä ja auttamassa ihmisiä, eikö se näin ole? olla, kyllä. Ei muuta kuin tervetuloa tänne. Ja Karjalaisen Mika, morjesta. Moro. Tulitte justihin Centerin tiluksille, niin millainen oli ajomatka? Sehän oli ihan hieno, niin kuin aina tänne kun tänne tulee, niin se on aina hieno ajomatka. Hyvä keli, kaikki meni hienosti, mutkainen tie. Mutta mikäs tässä? Nyt me ollaan täällä. Mistäs päin lähditte tulemaan? Pohjanmaasta. Noniin. Pohjanmaalta lähdettiin tulemaan ja tännehän on aina mukava tulla, mutta paljon mukavampi tätä on kyllä lähteä. Kiva täällä olla. Ota nyt selvä. No näin on. Hei, mitäs työ toitte tänne? Ja me tuotiin nyt kokoiseen tukkeja, sitten tuotiin osumatuotteilla tavaraa, sitten tuotiin meillä on 4 kameraa, sitten meillä on näitä unatuotteita ja kaikkea, mahdollista kaikkea. Ja isoilla tarjouksilla. Ja isoilla tarjouksilla. Tehdään kauppa pois aina. No niin, ei muuta kuin työn iloa. Kiitos. Esko, minä just äsken kysyin sulta, että onko äitien päiväksi naisille jotain? Kyllä kuule löytyy. Eli HV-Hunt on tuonut Ihan uutta Deer Hunterin stretchihousu. Joo. Erittäin joustava, 4 suuntaan joustava. Hyvin hengittävä. Hyvän mallinen, paljon taskuja, vetoketjutaskut muun muassa. Ja sillä on varmaan joku markkinahinta nyt viikonloppuna. Tällä on markkinahinta 109 €. No niin. Eli ei muuta kuin tulukahan tuomaan emäntä tänne messuille sovittaa. Ja on normihinta, että nyt on halvalla mennyt. se on kovaa, niin loistava äitienpäivän lahja. Ja Inkku on löytänyt paikalle Centerin pihalle. Morjesta. Miten meillä mennään? On niin pitkä aika näistä edellisistä, että ei osaa edes lippua kasata.
No mitä se Känkänen nyt sinne liimaa? No, meillä on näitä Gerberiltä vähän poistellaan noita kalastuksen ja metsästyksen fileerausveitsiä, niin laitetaan hinnat paikoilleen huomista varten. Minkälaisia ne siis on? Onko sulla tässä? 6 tuuman terällä oleva tommonen Gerberin fileerausveitsi. Laitettiin messulle hinnat kohilleen 78 € normihinta, niin 3,9 myyään nyt poikkeen. Ja niitäkin on varmaan rajoitettu erä. No ei kyllä kauhean monta, olisiko niitä kymmenkunta, mitä tossa matkassa. Sä oot saanut jo kenkiäkin tänne esille, katsotaanpa. Kenkiä, täällä on Lovan mallipoisto ja löytyy sitten jonnin verran. Niin kun näkyy niitäkään hirveästi, jos sit myydään Lovan Z11 metästysjalkinetta 11 tuuman varrella, niin aloitetaan jahtikauteen valmistautuminen kanssa sitten jo täällä. Loistava. Kevät tulee ja linnut laulaa, niin pitäisikö ruveta virittämään linnuille pöntöt puuhun? Kyllä. Meillä on jo 1 viritetty ja täällä on asukkikin kotona, että haluatte kurkistaa pesää? No totta kai. Katsotaan, avataan varovat, ettei se säikä. Helema-pelti. Nyt on muuten komia. Tällaiset linnunpöntöt täällä on varmaan joka takapihalla. Tää autotallista minne tarvitsee. Eli onko noita siis myynnissä nyt tällä sentterillä? Niin kauan kuin tuotteita riittää. No mitäpä tuo maksaa? 160 €. Eli ei paljon mitään. Eikä paljon mitään. Loistava. Tämä on muuten aivan äärimmäisen hyvä mökkituliaisidea. Älä muuta sano. Juhannukseksi kuule, kun meet toisen mökille, niin viet tämmöisen, niin ne on iloisia. Niitä vaikka jo heti sunnuntaisi, kun lauantaina hakee täällä. Niin, ja eikö se kylmäkin ole 3 vuoden aikaa Suomessa, niin mitä siihen keksittäisiin? No, nyt on kyllä tilattu kohtuu hyvät kelit tälle viikonlopulle, mutta pikkasen on vielä pohjoisen puolen tuulta, niin kun meiltä löytyy merinovillaa, löytyy miehille ja löytyy naisille, ja pannaan jokaiselle merinovilla ostajalle vielä merinovilla sukat kaupan päälle, niin nyt on hyvä lähteä ulkoilemaan, hyvät alusat. Tervetuloa. Matti, eikös erämarkkinoilla pääse myös tutustumaan teidän Afrikan matkoihin? Kyllä, joo. Ensi talvessa on jo varattu ihan niin kuin useampia retkiä. On Namibian retkeä, sitten on Etelä-Afrikkaan ja vaikka Tunisia. Ja jos se nyt ei satu tällä hetkellä vielä olemaan se matka ajankohtainen, niin tuu ainakin jututtelemaan. On meillä tarinoita jostain vanhoista entistä reissusta ja vanhoja tuttuja kavereita täällä. Yritellään vaikka kaveri seinälle tässä viikonlopun aikaa. Tää on mulle hyvin henkilökohtaisesti tuttu kaveri. Eli käytännössä, jos on kiinnostunut, miten ulkomailla metsästetään, niin teiltä saa kaiken infon tarpeellisen. Kyllä, kaikki mitä itse pystyy irti repimään. Mitä ei tiedetä, niin etsitään tieto jostain.